And we're on our way in this season's second World Cup team sprint. The first skiers for the top teams for Sweden, Hagström for Finland, Kärä for Team FIS, Del Rio for Norway, Myhre for Germany, Gimler, and for Sweden second team Moa Lundgren and Finland second team. Tässä FISin joukkueessa toisena viestinviejänä on Itävaltaa edustava Magdalena Scherch. Ja jo tuossa karsinassa nimenomaan Del Rio oli se, joka sai tuon erinomaisen suorituksen ja hänen pohjalleenhan se paljon perustuikin. Ruotsin joukkueen Johanna Hagström osuus ja käännytään ja käännöspaikalle tullaan ja sieltä lasketellaan. Naiset käyttävät tuollaisen reippaan 3 minuuttia tähän ainakin tähän ensimmäiseen osuuteen. Ja Ruotsin ykkösjoukkueen kakkosuuden lähtee Maija Dahlqvist ja kakkosjoukkueen viestinviejänä on Moa Ilar. Ja sitten sieltä myöskin erinomaisesti muut joukkueet hoitavat tuon tilanteen. Ruotsin 2 joukkuetta, Kanada, Norjan 2, FISin joukkue, Suomen ykkösjoukkue, Suomen kakkosjoukkue, Sveitsi, Italia, Saksan 1, 10 joukkuetta vajaan 3 sekunnin sisällä. In the first exchange is Sweden second team, Sweden first team, Canada, Norway second team and Team FIS. Myöskin Suomen Jasmi Joensuu on siinä tällä hetkellä aivan loistavassa paikassa eli 3. sijalla, joten siitä pääsee hyvin hyökkäämään tuonne käännökseen. Ja Suomen toinen joukkue numero 18 ja Katri Lylynperä on tässä nipussa hyvin myöskin mukana, joten tällä hetkellä ruotsalaiskomennossa mennään ja sitten Jasmi Joensuu kääntää 3. Still both Swedish teams in the lead, followed by Finland's Jasmi Joensuu and Team FIS and Magdalena Scherch. Hetken kuluttua lähtevät ykkösosuuden viestinviejät toiselle kierrokselle ja hyvä tuntuu olevan luisto ja hyvä on peesi myöskin, niin kuin näette vaikkapa Joensuun suksista. Ruotsalaiskaksikko kuitenkin edelleen siellä kärjessä ja ruotsalaiskaksikko lähdetään myöskin omat viestinviejät seuraavalle osuudelle, mutta edelleen niin kuin sanottu niin hyvässä nipussa Ruotsi, Saksa, Ruotsi kakkosjoukkue, FISin joukkue, Suomi, Ranska, Norja, Saksa 2, Italia ja Norja 2. Siinä 10 parasta, kun tultiin tuohon vaihtoon. Ja edelleen 1. ja 15 ero on vain 5 sekuntia, eli Suomen kakkosjoukkue oli 15 tuolla vaihdossa.